Tässä ovat samanaikaisesti lähdössä Air Balticin ja Aeroflotin koneet. Oikein mukavaa kesäkuun 18. päivä lauantai-iltaa. Ja näin pääsee Air Balticin potkuriturbiini ensiksi ilmaan ja tarvitsee vaan hyvin pienen osan kiitoradasta. Tuolla taustalla Aeroflot vielä hakee paikkansa tuolta kiitoradan päädystä lähtee siis tätä ulomalta kiitoradalta lähteviä koneita on lähinnä vielä ykkösterminaali SAS-kone Kööpenhaminaan ja sitten maakunta- ja kaukolentojen kierros on lyhyt sitten keskiyöllä. Vain Ouluun ja Tallinnaan kulkevat lähialueen Finnairin lennot ja sitten Hongkongin ja Singaporeen vielä mannerten väliset lähtevät lennot. Mutta Aeroflot tosiaan on lähdössä liikkeelle Moskovaan ja Aeroflot on Finnairin iso haastaja Aasian strategiassa myöskin. Halvimmat lennot muun muassa Lontoosta Aasiaan tällä hetkellä kulkevat Moskovan kautta ja tämä on iso kysymys Finnairinkin Aasian strategialle. Ja näin lähtee Aeroflotin kone liikkeelle. Aeroflotin kone Helsingistä Moskovan Sheremetyevon kentälle ja Aeroflothan kuuluu SkyTeam Allianssiin. Se on näitten Oneworldin ja Star Allianssin merkittävä haaste, johon muun muassa Air Francein ja KLM:n jättiläisyhtiö kuuluu. Ja tässä saapuu Finnairin lentovuoro Göteborgista Embraeria arvelen konetyypiksi. Ja Göteborgin kautta ovat 80-luvulla vielä mahdollisesti 90-luvun puolella kulkeneet Amsterdamin reitille, no sekä Finnairin että KLM, mutta nythän tilanne on ihan toinen. Amsterdam on iso kansainvälinen solmukohta kyllä Embraer ja mun mielestäni tämä on 190 tyypiltään. Ja sillä riitti tähän laskeutumiseenkin hyvin lyhyt pätkä kiitorataa. Seuraavana saapumisvuorossa on Finnairin lentovuoro Veronasta. Se on kesän uusia reittikohteita, mutta jo perinteinen vakiintunut charterkohde. Tekeekö kone ihan U-käännöksen tässä? Nyt kun on lauantaisena kesäiltana rauhallista. Kyllä, näin kone säästää varmaan aikaa ja ekologisesti myös polttoainetta. Jonkunlainen remontti on näköjään ainakin työkoneiden paljoudesta päätellä meneillään. Tässä lentokenttä alueen lähistöllä. Kyllä, näin pääsee nopean jarrutuksen jälkeen Embraer nopeasti terminaaliin. Ja näin lähestyy Veronan kone Helsinki-Vantaalta. Saapas nähdä kuinka pitkä laskeutumiskiito tälle riittää. Veronahan on loistavalla paikalla. Siitä pääsee kätevästi käymään vaikka Gardajärvellä ja Milanossa, Venetsiassa ja Alpeilla. Näin, taitaa olla keskirunkoinen kone. Ja Veronassahan on isot oopperajuhlat. Oikeastaan ainoa todellinen Savonlinnan oopperajuhlien kilpailija. Tämä taitaa olla Airbus A319. Eli näiden kiitoratatöiden vuoksi tämmöisellä tolpilla on katkaistu tämä yksi. Joo, tälle ei riittänyt ihan niin lyhyt jarrutusmatka kuin Embraerille hetki sitten. Eli tämän täytyy kulkea vähintään tuosta loivasti vasemmalle. Eli tästä suoraan ei pääse kone kääntymään nyt vasemmalle näiden tolppien takia, mitä on laitettu ilmeisesti kiitoratatöiden vuoksi. Eli näin kone joutuu karttamaan vasemmalle ja sitten melko kaukaa joutuu tekemään lenkin. Riippuu tietenkin, että mihin sitten kone täällä terminaalilla pysäköidään. Ja varmaan sen mukaan se jarrutusmatkakin suunnitellaan. Tosiaan Veronassa on isot oopperajuhlat, mutta tietääkseni se pidetään amfiteatterissa, eli Savonlinnan oopperajuhlia pidetään parempina oopperajuhlina, että ne on kuitenkin katetussa katsomossa, joten kyllä Suomella on yksi kulttuurin alallakin monien kulttuuriarteiden joukossa ylpeyden aihe, nimittäin Savonlinnan oopperajuhlat, mutta kyllä varmasti Veronan oopperajuhlatkin kannattaa kokea. Tässä laskeutuu Gdanskin kone. Katsotaanpas minkälaisen laskeutumiskiidon tämä tarvitsee. Ei, nyt on kyllä. Tässä on kyseessä varmaan ihan liikelentokone. Moottorit ovat
takaosassa ja Suomen lähiaikoina saapuvia arvovaltaisia vieraita ovat ainakin Ruotsin pääministeri Stefan Löfven. Hän huomenna pitää puheen Kultaranta-keskusteluissa, mutta hän luultavasti lentää Turkuun, mutta eihän se ole mikään mahdottomuus, että hän lentäisi Helsingin kautta, kävisi vaikka Helsingissä samalla. Liikelentokoneet ovat muuten löytäneet Lappeenrannan lentoaseman, jonka omistus ei enää perustu Finavian, se on Finavian ulkopuolinen kenttä, mutta siellä maakunta ja muut toimijat yhdessä luotsaavat nyt lentokenttää ja Lappeenrannassa tekevät välilaskuja muun muassa liikelentokoneet, jotka ovat menossa Venäjälle ja näin kenttä on löytämässä jälleen uutta kasvu-uraa. Ja tässä ATR-kone Gdanskista laskeutuu vielä Helsingin. Katsotaan minkälainen jarrutusmatka tälle koneelle riittää. Embraer teki U-käännöksen. Pykälää suurempi Airbus A319 jatkoi suoraan ja teki vähän pidemmän kaarroksen. Tosin se parkkeerasi ihan tähän vanhan terminaalin puolelle, niin se kierros ei tuottanut suurtakaan lisälenkkiä. ATR:han on hyvin tehokas kone näissä asemataso siirtymissäkin. Joo, ei vissiin ATR:n tarvitse tehdä U-käännöstäkään, vaan ihan suoraan tämmönen logoton Norran eli Finnairin uuden aluelentoyhtiön ATR-kone Gdanskista pääsi kaartamaan terminaalille Helsinki-Vantaalle. Ja Gdanskhan on Euroopan meripihka pääkaupunki ja sitten loistava lentomatkakohde vaikkapa Interrail-matkan alkupisteen saavuttamiseksi. Eli Gdanskista on loistava mahdollisuus aloittaa Interrail-kierros vaikkapa Itä-Euroopassa tai Saksaan suuntautuen. Vähitellen kesän aikana näitä Norran ATR-koneita maalataan Norran logoihin ja se jonkin verran vaikuttaa myös erityisesti kotimaan reittilentojen aikatauluihin.